Aloitetaan kiertokokeen tekeminen ohjaimesta. Menemme aloitusvalikosta käyttäjäasetuksiin, sieltä kiertokoevalikkoon, valitsemme muistipaikan, johon kiertokoe tehdään ja painamme starttia. Kiertokoe tehdään laadulle, ei määrälle. Eli eri piensiemenet virtaavat syöttimeen eri tavalla ja ohjelma laskee automaattisesti kuinka monta grammaa yhdellä syöttöakselin pyörimiskerralla virtaa vantaisiin tavaraa. Nyt kun me teemme piensiemensäiliöön kiertokoetta, meidän pitää asettaa peruskone kiertokoeasentoon, eli vedämme kiertokoekammen ulkoasentoon ja tämän jälkeen käännämme koneen vasemmassa takanurkassa olevaa vipua, jolla valitaan, että kylvetäänkö piensiemensäiliöstä vantaaseen vai pintaan. Ja käännämme sen vantaaseen ja käännämme vivun vantaaseen kylvöasentoon. Eli kun peruskone on kiertokoeasennossa ja piensiemensäiliöstä kylvetään vantaaseen, niin silloin kylvetäänkin kiertokoekaukaloon. Varmistamme, että kaukolot ovat siemensyöttimien alapuolella ja tämän jälkeen täytämme syöttimet, tyhjennämme kaukalot ja käymme ohjaimen kiertokoelaskurin nollaamassa. Ja teemme kiertokokeen siten, että painamme koneen kyljessä olevaa nappia niin kauan, että nappiin syttyy valo. Eli käytännössä pyöritetään piensiemen syöttimien sähkömoottoreita. Valon syttyessä syötinakseli on pyörinyt 5 kertaa. Ja tämä ei ole hirveän tarkkaa, että vaikka se painettaisiin hetken aikaa vielä valon syttymisenkin jälkeen, niin kone laskee kuitenkin aina kierrokset, että se ei vaikuta mittaustulokseen, laskentatulokseen. Nyt punnitsemme kiertokoetuloksen. Punnitus on 365 grammaa. Hyväksymme painamalla OK:ta. Ja nyt voimme mennä jo kylvövalikkoon. Laitamme kylvökoneen kiertokoevalmiudesta kylvövalmiuteen, eli työnnämme kiertokoetangon kylvöasentoon. Samalla kiertokoekaukolot lukkiutuvat ja tässä kohtaa päätetään, että kylvetäänkö pintaan vai vantaaseen piensiementä. Jos kylvetään pintaan, käännämme vivun yläasentoon. Ja jos kylvetään vantaaseen, annetaan olla sen täällä ala-asennossa.